Oppitunti 1, Sankarin matka. Oletko kuullut lääkintäupseerista, joka liittyy armeijaan ensimmäisen maailmansodan aikana? En ole. Mikä innoitti häntä liittymään armeijan lääkintäjoukkoihin? Hän tunsi voimakasta velvollisuudentuntoa auttaa apua tarvitsevia. Se on ihailtavaa. Lääketiede on niin elintärkeä ala, etenkin sota-aikoina. Todellakin. Hän saapui Ranskaan pian värväytymisensä jälkeen. Sen on täytynyt olla melkoinen sopeutuminen hänelle. Mitä hän kohtasi? Hän kohtasi sodan todellisuuden omin silmin, ja se oli usein järkyttävää. Voin vain kuvitella, millaisia haasteita hän kohtasi etulinjassa. Kyllä. Hän hoiti lukemattomia sotilaita, tarjoten heille huolenpitoa ja toivoa. Vaatii valtavaa rohkeutta työskennellä noin vaarallisissa olosuhteissa. Ehdottomasti. Hänen omistautumisensa pelasti monia ihmishenkiä tuona vaikeana aikana. Oliko hänellä mitään erityiskoulutusta ennen liittymistä? Hän oli suorittanut lääketieteen opintonsa, jotka olivat antaneet hänelle hyvän pohjan. Sen täytyi olla korvaamattoman arvokasta tietoa. Niin todellakin. Hän oppi pysymään rauhallisena paineen alla. Se on lääketieteessä tärkeä taito, erityisesti hätätilanteissa. Kokemuksensa opetti hänelle myös empatian tärkeyden. Kyllä, potilaiden tunteiden ymmärtäminen voi auttaa suuresti toipumisessa. Sodan jälkeen hän jatkoi lääketieteen parissa auttaen muita. Hänen matkansa on osoitus ihmismielen sitkeydestä. Todellakin. On inspiroivaa nähdä, miten yksi ihminen voi saada aikaan muutoksen. Uskon, että hänen kaltaiset tarinat ansaitsevat tulla kerrotuiksi ja muistetuiksi. Ehdottomasti. Ne muistuttavat meitä rauhan eteen tehdyistä uhrauksista. Ja ne korostavat myötätunnon voimaa kriisiaikoina. Kunnioittakaamme palvelleita jakamalla heidän tarinoitaan. Oppitunti 2. Esitysten täydellistäminen. Hei! Huomasin, että olet työskennellyt esityksen parissa. Kyllä, olen nähnyt paljon vaivaa. Entä sinä? Työstän myös omaa osiota. Mihin aiheeseen sinä keskityt? Käsittelen markkina-analyysiä. Se on melko laaja, mutta kiehtova. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Odotan innolla keräämiäsi tietoja. Kiitos. Uskon, että tämä tarjoaa arvokkaita näkemyksiä yleisöllemme. Ehdottomasti. Selkeät tiedot voivat auttaa tukemaan argumenttiamme tehokkaasti. Mikä on aiheesi, jos saan kysyä? Keskityn ehdottamiimme strategioihin. Haluan esittää ne selkeästi. Se on ratkaisevan tärkeää. Strategioiden tulisi olla toteuttamiskelpoisia ja helposti ymmärrettäviä. Olen samaa mieltä. Yritän myös tehdä dioistani visuaalisesti houkuttelevia. Visuaaliset elementit voivat todellakin parantaa ymmärrystä. Käytätkö jotain erityisiä työkaluja? Käytän yhdistelmää grafiikkaa ja ytimekkäitä luettelomerkkejä. Se on loistava lähestymistapa. Se pitää yleisön kiinnostuneena. Kyllä.
Haluan välttää niiden ylikuormittamista liialla tekstillä. Juuri niin. Tiedon ja visuaalisen ilmeen tasapaino on avainasemassa. Oletko jo harjoitellut osuuttasi? Ei vielä, mutta aion tehdä läpikäynnin myöhemmin tänään. Suosittelen harjoittelua peilin edessä. Se auttaa itseluottamukseen. Tuo on erinomainen vinkki. Aion kokeilla sitä. Haluaisitteko harjoitella yhdessä myöhemmin? Arvostaisin sitä. Palautteen vastaanottaminen voi olla hyödyllistä. Ehdottomasti. 2 mieltä on parempi kuin 1, etenkin esityksissä. Kyllä. Tunnen oloni itsevarmemmaksi, kun tiedän, että joku on tukemassa minua. Ja minä tunnen samoin. Auttakaamme toisiamme loistamaan. Yhdessä voimme luoda esityksen, joka tekee vaikutuksen kaikkiin. Kyllä. Odotan innolla, miten kaikki lopulta loksahtaa kohdalleen. Oppitunti 3. Muistiinpanojen tekemisen hallitseminen. Minun on myönnettävä, etten osaa tehdä muistiinpanoja tehokkaasti. Et ole yksin. Monet opiskelijat kamppailevat tämän kanssa. Olen huolissani siitä, että opettajat saattavat olla ilkeitä, jos pyydän apua. Se on yleinen pelko, mutta useimmat opettajat arvostavat kysymyksiä. Totta. Muistan, kun Nathalie jaaritteli esityksensä aikana. Kyllä. Se oli aika pitkä puhe. Onnistuitko tekemään muistiinpanoja? Yritin, mutta lopulta hämmennyin kaikesta tiedosta. Näin käy usein. On tärkeää keskittyä keskeisiin kohtiin. Miten tunnistat nuo keskeiset kohdat, kun joku puhuu niin nopeasti? Yleensä kuuntelen toistuvia ideoita tai lauseita. Ne ovat usein merkityksellisiä. Tuo on loistava strategia. Entä jos opettaja menee aiheesta sivuun? Siinä tapauksessa kirjoitan ylös kaiken, mikä vaikuttaa mielenkiintoiselta. Siitä voisi olla hyötyä tulevissa keskusteluissa. Juuri niin. Se saattaa jopa herättää uuden ajatuksen tai kysymyksen. Mitä jos kirjoittaessani unohdan jotain tärkeää? Voit aina kysyä tarkennusta tunnin jälkeen. Se on järkevää. Minun ei pitäisi pelätä puhua. Ehdottomasti. Osallistuminen voi parantaa oppimiskokemustasi. Yritän olla aktiivisempi tunneillani. Hyvä idea. Saat itseluottamusta hetkessä. Ja voin oppia parempia muistiinpanotekniikoita muilta. Kyllä. Vinkkien jakaminen voi auttaa kaikkia kehittymään. Kiitos kannustuksesta. Olen nyt motivoituneempi. Olen iloinen kuullessani tuon. Valloitamme luokkahuoneen yhdessä. Yhdessä meistä tulee muistiinpanojen asiantuntijoita. Oppitunti 4. Matkustamisen ilo. En voi uskoa, että vihdoin pääsemme koneeseen. Jännittävää, eikö olekin? Seikkailumme alkaa pian. Kyllä. Ja olen varma, että perheesi ilahtuu kuullessaan matkastamme.
He tulevat olemaan haltioissaan. He rakastavat kuulla matkoistani. Mitä luulet heidän pitävän jännittävimpänä? Uskon, että he ovat uteliaita kohdemaan ruuasta ja kulttuurista. Ruoka on aina lempipuhe. Oletko kokeillut paikallisia ruokia aiemmin? Olen, ja ne olivat ihastuttavia. Jokaisella paikalla on omat ainutlaatuiset makunsa. Kuulostaa ihanalta. Odotan innolla, että pääsen kokeilemaan uusia ruokalajeja. Tulet rakastamaan sitä. Uusien ruokien kokeileminen on yksi matkustamisen parhaista puolista. Aion ottaa paljon kuvia jaettavaksi kaikkien kanssa. Hieno idea. Valokuviin tallennetut muistot ovat korvaamattomia. Ja voin jo kuvitella reaktiot, kun palaamme. Kyllä. He haluavat kuulla jokaisen yksityiskohdan seikkailustamme. Luuletko heidän olevan kateellisia kokemuksistamme? Ehkä vähän. Mutta uskon, että hekin ovat iloisia puolestamme. Juuri niin. Ilomme jakaminen voi olla aivan yhtä antoisaa. Olen samaa mieltä. Lisäksi se voisi innostaa heitä matkustamaan enemmän. Se olisi ihanaa. Matkustaminen avaa maailman täynnä mahdollisuuksia. Ja se vahvistaa perhesiteitä, eikö niin? Ehdottomasti. Yhdessä tutkiminen luo kestäviä muistoja. Muistoista puheen ollen, mitä aiot tehdä ensimmäisenä, kun saavumme? Haluan käydä kuuluisilla markkinoilla ja maistaa heidän katuruokaansa. Kuulostaa täydelliseltä. Voin jo kuvitella sen eloisan tunnelman. Kyllä. Ottakaamme kaikki irti jokaisesta hetkestä. Ehdottomasti. Seikkailu odottaa, ja olen siihen valmis. Yhdessä luomme tarinoita jaettavaksi vuosiksi eteenpäin. Oppitunti 5. Demokratian ydin. Olen viime aikoina miettinyt paljon demokratiaa. Se on todella kiehtova aihe. Mitä näkökohtia pohdit? Uskon, että mikään kansakunta, ei edes suuri Yhdysvallat, voi väittää olevansa täydellinen demokraattisissa käytännöissään. Tuo on ajatuksia herättävä lausunto. Mitä tarkoitat sillä? Demokratia vaatii kansalaisiltaan jatkuvaa valppautta ja osallistumista. Ehdottomasti. Pelkkä äänestäminen ei riitä. On pysyttävä ajan tasalla ja osallistuttava. Juuri niin. Terve demokratia perustuu aktiiviseen kansalaisten osallistumiseen. Mitä haasteita mielestäsi demokratiat kohtaavat tänä päivänä? Vääristetty tieto on merkittävä ongelma. Se voi vääristää yleisön käsitystä. Kyllä. On tärkeää varmistaa tiedot ennen mielipiteiden muodostamista. Toinen haaste on äänestäjien apatia. Monet eivät koe äänellään olevan merkitystä. Se on valitettavaa. Jokaisella äänellä on todellakin voima muuttaa asioita. Kyllä. Kansalaisosallistumisen kannustaminen on välttämätöntä kukoistavan demokratian kannalta. Mitä yksilöt voivat tehdä edistääkseen tätä osallistumista? He voivat aloittaa osallistumalla yhteisökeskusteluihin ja paikallisiin kokouksiin.
Hieno idea. Ruohonjuuritason liikkeet voivat johtaa merkittäviin muutoksiin. Ja tiedon jakaminen oikeuksista ja velvollisuuksista on elintärkeää. Koulutuksella on keskeinen rooli kansalaisten voimaannuttamisessa. Todellakin. Mitä tietoisempia ihmiset ovat, sitä parempia päätöksiä he pystyvät tekemään. Mikä on mielestäsi tärkein oikeus demokratiassa? Mielestäni sananvapaus on perustavanlaatuinen. Se sallii erilaisia mielipiteitä. Olen samaa mieltä. Se edistää keskustelun kukoistavaa ilmapiiriä. Ja miten voimme ratkaista kohtaamamme ongelmat ilman vuoropuhelua? Juuri niin. Meidän on kuunneltava toisiamme voidaksemme luoda ratkaisuja. Kannustakaamme myös ystäviämme osallistumaan näihin keskusteluihin. Kyllä. Yhdessä me voimme vahvistaa demokratian rakennetta. Toivon, että yhä useammat ihmiset ymmärtävät oman roolinsa tässä prosessissa. Oppitunti 6. Aarteiden metsästys. Katsokaa kaikkia näitä kiehtovia esineitä. Uskon, että saatamme löytää täältä aarteita. Olen samaa mieltä. On jännittävää jakaa löytömme toistemme kanssa. Millaisen aarteen toivot löytäväsi? Olen erityisen kiinnostunut vintagekoruista. Ne kertovat niin kauniita tarinoita. Vintagekorut voivat olla upeita. Toivon löytäväni ainutlaatuisia esineitä. Kuulostaa kiehtovalta. Millaisista esineistä olet kiinnostunut? Ehkä vanhoja kolikoita tai historiallisia asiakirjoja. Niissä on paljon historiaa. Se on totta. Jokaisella esineellä on oma matkansa. Onko sinulla mielessäsi jokin tietty aikakausi? Viktoriaaninen aikakausi kiehtoo minua. Heidän käsityötaitonsa on merkittävää. Ymmärrän. Heidän työnsä yksityiskohdat ovat todella hienoja. Oletko koskaan ollut huutokaupassa? On jännittävää nähdä aarteiden huutokaupattavan. En ole, mutta se kuulostaa jännittävältä. Haluaisin kokea sen. Se on aika intensiivistä. Tunnet jännityksen ilmassa tarjousten noustessa. Voin vain kuvitella. Miten tällaisiin tapahtumiin oikein valmistautuu? Tutkimus on välttämätöntä. Tuotteiden arvon tunteminen auttaa tekemään viisaita tarjouksia. Erinomainen neuvo. Valmistautumisella voi olla merkittävä vaikutus. Valmisteluista puheen ollen, etsitäänkö tuotteita tästä kaupasta? Kyllä, tutkikaamme joka nurkkaa. Kuka tietää, mitä löydämmekään? Näin juuri mielenkiintoisen vanhan kartan. Minun täytyy tarkistaa se. Kartat voivat olla erittäin arvokkaita. Ne paljastavat usein piilotettuja historiallisia asioita. Juuri niin. Katson, onko siinä mitään ainutlaatuisia merkintöjä tai tarinoita. Aion etsiä vanhoja postikortteja. Ne voivat olla varsin viehättäviä. Kuulostaa ihanalta. Nähdään taas hetken kuluttua. Kyllä. Odotan innolla aarteidemme ja tarinoidemme jakamista. Yhdessä voimme löytää tämän kaupan piilotetut helmet. Oppitunti 7.
Neuvottelu luottavaisin mielin. Mielestäni neuvotteluissa on tärkeää olla itsevarma, mutta silti taktinen. Ehdottomasti. Itseluottamuksella voi olla merkittävä vaikutus siihen, miten sinut nähdään. Kyllä. Miten ehdotat meidän ilmaisevan halumme oikeudenmukaiseen korvaukseen? Mielestäni on tärkeää tehdä perusteellinen taustatutkimus etukäteen. Se on järkevää. Rooliemme markkina-arvon tunteminen on ratkaisevan tärkeää. Juuri niin. Se antaa meille vankan pohjan pyynnöillemme. Miten meidän tulisi lähestyä keskustelua esimiehemme kanssa? Suosittelen aloittamaan positiivisella palautteella yrityksestä. Hyvä idea. Se luo keskustelulle rakentavan sävyn. Kyllä. Sitten voimme siirtyä arvoomme ja panoksiimme. Saavutustemme korostaminen vahvistaa näkemyksiämme. Juuri niin. Se osoittaa, että olemme investoinnin arvoisia. Entä jos johtaja vaikuttaa epäröivältä tai puolustuskannalta? Siinä tapauksessa meidän tulisi pysyä rauhallisina ja kuunnella heidän huolenaiheitaan. Aktiivinen kuuntelu voi varmaan auttaa luomaan suhdetta. Todellakin. Se osoittaa, että arvostamme heidän näkökulmaansa. Miten voimme ilmaista halumme oikeudenmukaisesta korvauksesta kuulostamatta vaativalta? Voimme ilmaista sen molempien osapuolten yhteiseksi hyödyksi. Tuo on nerokasta. Se esittää pyyntömme kumppanuutena. Kyllä. Me kaikki teemme töitä yrityksen menestyksen eteen. Tunnen olevani jo valmiimpi tähän keskusteluun. Olen iloinen kuullessani tuon. Luottamus yhdistettynä tahdikkuuteen on voimakas voima. Yhdessä voimme selvitä näistä neuvotteluista menestyksekkäästi. Ehdottomasti. Pyrkikäämme oikeudenmukaiseen lopputulokseen, joka heijastaa arvoamme. Luottavaisiin neuvotteluihin ja oikeudenmukaiseen korvaukseen. Oppitunti 8. Naiset 1920-luvulla. Luin hiljattain, että 1920-luvun lääketieteelliset käytännöt heijastivat enemmän lääkäreiden kulttuurisia oletuksia naisten asemasta yhteiskunnassa. Mielenkiintoista. Miten nuo oletukset vaikuttivat naisten lääketieteelliseen hoitoon? Monet lääkärit uskoivat, että naiset olivat liian herkkiä tietyille hoidoille. Kuulostaa melko rajoittavalta. Vaikuttiko se heidän terveydenhuollon saatavuuteensa? Ehdottomasti. Monia naisia ei otettu vakavasti, kun he hakeutuivat hoitoon. Se on syvästi huolestuttavaa. Tapahtuiko tuon vuosikymmenen aikana mitään merkittäviä muutoksia? Kyllä. 1920-luku merkitsi naisten oikeuksien muutoksen alkua. Olen kuullut, että äänioikeusliike sai tuolloin merkittävää vauhtia. Juuri niin. Naiset taistelivat lujasti äänioikeudestaan, joka vahvisti heidän asemaansa. Ulottuiko tämä valtuuttaminen myös lääketieteen alalle? Se alkoi, mutta se oli hidas prosessi. Yhä useammat naiset aloittivat lääketieteellisiä tiedekuntia. Se on rohkaisevaa. Muuttuivatko yhteiskunnan näkemykset tämän edistyksen myötä? Vähitellen kyllä. Nivel- ja nilkkuriliike haastoi naisiin kohdistuvat perinteiset normit. Flapperit olivat melkoisen rohkeita. He edustivat uutta vapauden aikakautta.
Todellakin. Ne symboloivat vanhentuneiden yhteiskunnallisten odotusten hylkäämistä. Kuinka kiehtovaa! On tärkeää ymmärtää, miten nämä muutokset vaikuttivat terveydenhuoltoon. Ehdottomasti. Naiset alkoivat puolustaa omaa terveyttään ja oikeuksiaan. Sen on täytynyt olla voimaannuttavaa monille naisille tuolloin. Niin todellakin. He alkoivat vaatia parempaa kohtelua ja kunnioitusta. Mitä haasteita heidän mielestään oli vielä edessään näistä edistysaskeleista huolimatta? Monet naiset kohtasivat edelleen ennakkoluuloja lääketieteen ammatissa. Se on lannistavaa. Muutos vie usein aikaa, jopa edistyksen jälkeen. Kyllä, mutta 1920-luvulla luotu perustustyö oli ratkaisevan tärkeä tuleville sukupolville. Olen samaa mieltä. On inspiroivaa nähdä, kuinka pitkälle naiset ovat tulleet siitä lähtien. Jatkamme näiden historiallisten muutosten ja niiden vaikutusten oppimista. Ehdottomasti. Menneisyyden ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan nykyisyyttä. Yhdessä voimme jakaa näitä tarinoita ja voimaannuttaa muita. Oppitunti 9. Johtamistaitojen kehittäminen. Olen viime aikoina miettinyt uraani. Harkitsen johtajuuskurssien käymistä. Kuulostaa loistavalta idealta. Johtamistaidot ovat välttämättömiä millä tahansa alalla. Uskon niin. Haluan parantaa kykyäni inspiroida ja motivoida muita. Se on jalo tavoite. Oletko jo tutustunut tiettyihin kursseihin? Kyllä, olen löytänyt netistä muutaman ohjelmaa, jotka vaikuttavat lupaavilta. Verkkokurssit tarjoavat suurta joustavuutta. Mitä aiheita ne käsittelevät? Ne keskittyvät viestintään, tiimidynamiikkaan ja konfliktien ratkaisuun. Nuo ovat ratkaisevan tärkeitä taitoja. Tiimidynamiikan ymmärtäminen voi parantaa yhteistyötä merkittävästi. Juuri niin. Aion myös liittyä ammatillisiin verkostoitumisryhmiin. Verkostoituminen on loistava tapa olla yhteydessä samanhenkisten ihmisten kanssa. Olen samaa mieltä. Se voi avata ovia uusille mahdollisuuksille ja oivalluksille. Oletko tunnistanut tiettyjä ryhmiä, joihin liittyä? Harkitsen paikallisen johtamisjärjestön osastoa. Kuulostaa täydelliseltä. Ammattilaisten kanssa keskusteleminen voi tarjota arvokkaita näkökulmia. Kyllä. Toivon voivani oppia heidän kokemuksistaan ja jakaa omiani. Kokemusten jakaminen edistää kaikkien osapuolten kasvua. Niin tekee. Lisäksi se voi johtaa mahdollisiin mentoroineiti-mahdollisuuksiin. Mentoroineiti voi olla uskomattoman hyödyllistä. Kokeneelta henkilöltä oppiminen on korvaamatonta. Olen innoissani tulevista mahdollisuuksista. Sinun pitäisi olla. Taitoihin panostaminen kannattaa aina. Kiitos. Toivon solmivani merkityksellisiä yhteyksiä matkan varrella. Kyllä sinä tulet. Innostuksesi vetää puoleensa muita. Arvostan kannustustasi. Se motivoi minua toimimaan. Muista, että jokainen askel kohti parannusta on askel oikeaan suuntaan. Pidän sen mielessä. Tuetaan toisiamme matkoillamme.
Ehdottomasti. Yhdessä voimme saavuttaa tavoitteemme ja kukoistaa. Onnea tulevaan menestykseen johtajuudessa ja verkostoitumisessa. Oppitunti 10. Näkökulmien ymmärtäminen. Nykyään meitä eniten koskettaa yhteinen kokemuksemme ihmisinä. Olen täysin samaa mieltä. Yhteiset kokemukset voivat yhdistää meitä eri kulttuureista. Esimerkiksi tarina siitä, miten eurooppalaiset tutkivat uusia maita, on varsin paljastava. Kyllä. Se oli sekä seikkailujen että merkittävien seurausten aikaa. Juuri niin. Monet etsivät tilaisuuksia, kun taas toiset joutuivat syrjäyttämään itsensä. Tämä kaksinaisuus on tärkeää tunnistaa. Tutkimuksilla voi olla myös pimeä puolensa. Ehdottomasti. On tärkeää tarkastella historiaa useista näkökulmista. Miten mielestäsi voisimme paremmin ymmärtää näitä erilaisia näkökulmia? Erilaisten tarinoiden läpikäyminen on loistava alku. Kyllä. Dokumentit ja kirjat voivat tarjota arvokkaita näkemyksiä. Uskon myös, että keskustelut eri taustoista tulevien ihmisten kanssa ovat avainasemassa. Loistava ehdotus. Henkilökohtaiset tarinat voivat olla valaisevia. Ne paljastavat usein tunteita ja kokemuksia, joita tilastot eivät pysty tallentamaan. Juuri niin. Se lisää syvyyttä ymmärrykseemme historiallisista tapahtumista. Entä teknologian vaikutus näkökulmiimme tänä päivänä? Teknologia on ehdottomasti muuttanut tapaamme jakaa ja vastaanottaa tietoa. Se on helpottanut yhteydenpitoa muihin ihmisiin maailmanlaajuisesti, eikö niin? Kyllä. Sosiaalisen median avulla voimme seurata tapahtumia reaaliajassa. Se voi kuitenkin johtaa myös väärään tietoon, mikä on huolestuttavaa. Se on totta. Meidän on oltava kriittisiä kuluttamaamme tietoa kohtaan. Näkökulman ja tosiasioiden tasapainottaminen on nykymaailmassa välttämätöntä. Todellakin. Se, miten muotoilemme kertomuksemme, muokkaa julkista ymmärrystä. Toivon, että yhä useammat ihmiset yrittäisivät ymmärtää erilaisia näkökulmia. Kyllä. Empatia voi johtaa myötätuntoisempiin yhteiskuntiin. Yhdessä voimme edistää ymmärryksen ja kunnioituksen kulttuuria. Ehdottomasti. Jatketaanpa näiden tärkeiden aiheiden tutkimista. Nyt on aika laajentaa näkökulmiamme ja oppia toisiltamme. Oppitunti 11. Julkisen puhumisen hallitseminen. Uskon, että julkisen esiintymisen taidot ovat välttämättömiä nykymaailmassa. Ehdottomasti. Harjoittelu on avainasemassa itsevarmaksi puhujaksi tulemisessa. Kyllä. Ehdotan aloittamista pienissä ryhmissä, jotta tottuminen sujuu helpommin. Hieno idea. Pienempi yleisö voi olla vähemmän pelottava. Juuri niin. Mitä vinkkejä sinulla on julkisen puhumisen uransa aloittajalle? Suosittelen tuntemaan materiaalisi hyvin. Se auttaa vähentämään ahdistusta. Se on aivan totta. Tuttuus voi lisätä itseluottamusta. Myös ystävien edessä harjoittelu voi antaa arvokasta palautetta. Kyllä. Rakentava kritiikki on välttämätöntä kehittymisen kannalta.
ja ystävät voivat auttaa sinua tuntemaan olosi mukavammaksi. Entä kehonkieli? Kuinka tärkeää se on puheen aikana? Kehonkieli on ratkaisevan tärkeää. Se välittää itsevarmuutta ja sitouttaa yleisön. Olen samaa mieltä. Katsekontaktin ylläpitäminen voi tehdä ison eron. Se auttaa luomaan yhteyden puhujan ja yleisön välille. Mitä tekniikoita käytät hermostuneisuuden hallintaan? Hengitän syvään ja visualisoin onnistuneen esityksen. Visualisointi kuulostaa tehokkaalta. Aion kokeilla tuota tekniikkaa. Voi myös olla hyödyllistä muistaa, että yleisö haluaa sinun menestyvän. Se on lohduttava ajatus. He ovat siellä oppiakseen meiltä. Juuri niin. He eivät ole siellä tuomitsemassa, he ovat kiinnostuneita viestistämme. Oletko koskaan kohdannut haastavaa yleisöä? Kyllä. Kerran eräs ryhmä oli erityisen levoton, mutta muokkasin lähestymistapaani. Miten onnistuit siinä? Esitin heille kysymyksiä herättääkseni heidän kiinnostuksensa. Se on nerokas strategia. Vuorovaikutus voi pitää yleisön kiinnostuneena. Kyllä. Se tekee kokemuksesta dynaamisemman kaikille mukana oleville. Tunnen nyt olevani motivoituneempi harjoittelemaan julkisen esiintymisen taitojani. Olen iloinen kuullessani tämän. Yhdessä voimme auttaa toisiamme kehittymään. Kyllä. Sitoutukaamme harjoittelemaan säännöllisesti ja tukemaan toisiamme. Oppitunti 12. Uudet alut. En voi uskoa, että puhun tästä taas. Tämä on mahtavaa. Niin todellakin. Sinulla on nyt uusi iso koti. Miltä se tuntuu? Se tuntuu uskomattomalta. Siellä on niin paljon tilaa nauttia. Voin kuvitella. Mitä aiot tehdä kaikella sillä tilalla? Ajattelin perustaa viihtyisän lukunurkkauksen ikkunan viereen. Kuulostaa ihastuttavalta. Täydellinen paikka rentoutumiseen ja hyvän kirjan lukemiseen. Kyllä. Ja haluan luoda pelihuoneen ystäville ja perheelle. Pelihuone olisi loistava lisä. Mitä pelejä teillä on? Aion sisällyttää mukaan lautapelejä, videopelejä ja biljardipöydän. Sinusta tulee vuoden isäntä. Kaikki haluavat tulla käymään. Toivon niin. Haluan tehdä siitä viihtyisän paikan kokoontumisille. Tuo on loistava idea. Naurun täyttämä koti on aina erityinen. Juuri niin. Haluan myös sisustaa jokaisen huoneen henkilökohtaisilla yksityiskohdilla. Tilan personointi saa sen tuntumaan aidosti kodilta. Olen samaa mieltä. Harkitsen olohuoneen teemaa. Teema. Kuulostaa kiehtovalta. Mitä sinulla on mielessäsi? Mietin vintage-matkateemaa karttoineen ja matkamuistoineen. Kuulostaa viehättävältä. Se herättää varmasti mielenkiintoisia keskusteluja. Toivottavasti. Rakastan kuulla tarinoita paikoista, joissa ihmiset ovat käyneet. Uudessa kodissasi on paljon tarinoita jaettavana.
Toivon todella niin. Olen innoissani tästä uudesta luvusta elämässäni. Tämä on uusi alku, ja olen innoissani puolestasi. Kiitos. Arvostan tukeasi asettuessani aloilleni. Milloin vain? Suunnitellaan tupaantuliaisjuhlat pian. Kyllä. Se olisi hieno tapa juhlistaa ja esitellä uutta paikkaa. Laske minut mukaan. Odotan innolla, että näen visiosi toteutuvan. Yhdessä luomme tilan täynnä iloa ja muistoja. Oppitunti 13. Ruuanlaitto yhdessä. Luulenpa, että minulla on kaikki valmiina päivällistä varten, mutta hetkinen. Unohdin maidon. Lähes kaikki siis. Se on yleinen virhe, eikö olekin? Niin todellakin. Minulta tuntuu aina unohtuvan yksi olennainen asia. Ei hätää. Voit ostaa sen seuraavalla kerralla, kun menet kauppaan. Joo, mutta halusin todella tehdä sitä kermaista pastakastiketta tänä iltana. Ymmärrän. Kermakastikkeet tarvitsevat maitoa. Ehkä voisin korvata jollain muulla. Onko sinulla kermaa tai jogurttia? Ne voisivat toimia korvikkeena. Minulla on kyllä jogurttia. Maistuisiko se hyvältä kastikkeessa? Se voisi lisätä mukavaa kirpeyttä. Kokeillaanpa. Kuulostaa seikkailun haluiselta. Rakastan kokeilla keittiössä. Minä myös. Ruuanlaitossa on usein kyse luovuudesta ja kekseliäisyydestä. Juuri niin. Joskus virheet johtavat herkullisiin löytöihin. Oletko koskaan vahingossa tehnyt ruokaa, joka onnistui erinomaisesti? Kyllä. Kerran sekoitin tähteitä ja lopputuloksena oli fantastinen wokkiruoka. Tuo on loistava esimerkki. Nuo onnelliset sattumat ovat parhaita. Muistan tämän, kun seuraavan kerran unohdan jonkin ainesosan. Ja muistutan teitä, että luovuus voi pelastaa päivän. Jogurtin kanssa kastikkeessa olen nyt optimistinen. Älkäämme unohtako maistaa samalla. Se on välttämätöntä. Ehdottomasti. Maistelu on minkä tahansa ruokalajin salaisuus. Onnistunutta illallista, jopa ilman maitoa. Kyllä. Luodaan yhdessä jotain herkullista.